Mutta mä oon kyllä oikeasti itseni pahin vihollinen. Mä oon niin kriittinen. Mä en muista, koska viimeksi mä oisin ollut silleen, että hyvä Saara, sä oot niin hyvä. En ikinä. Mä oon niinku semmonen oikein, niinku, että mä annan nyrkkiä itselleni niinku ensimmäisenä. Tää on joku rappujuttu, koska Tää mä on joku tunnistan kaikista itteni niin oikeesti. hyvin. Siis mä en tiedä, mikä mua vaivaa, mutta siis mulla on joku ongelma itseäni kohtaan ollut aina. Joo. Ja silleen just on ollut, tiedättekö, no joo, kaikkea syömishäiriötä semmoista. Mikä sitten varmaan, tää on ehkä sitä syömishäiriöajattelua, mitä mulla on. Että joo, että ajatukset on silleen, että no mut hei, laitetat vaan 10 kiloa, niin sit sä oot hyvä. Ja sit kun mä oon siellä, niin sit esimerkiksi nyt mä oon laihduttanut joku 10 kiloa just siitä, mitä mä olin joku vuosi pari sitten. En tiedä huomaa kukaan, eikä tarvikaan huomata. Mutta niin nyt mä silleen, no mut vielä 10. Vielä 10. Niin, että se aina jää se semmoinen niin kuin tosi kova ankaruus itseä kohtaan. Ja mä en tiedä, onko tää edes hyvä, että mä puhun tästä, koska mä en tiedä, onko tää ihan niin kuin hyvä aihe puhua. Tai silleen, tiedättekö, tämmöisistä ajatuksista. Laihdutuskulttuuri ei ole mun mielestä kovin fresh. Mutta se on realistinen, että se on meillä kaikilla Kyllä. läsnä. Mä oon aikaisemmin puhunut monta kertaa tässä podissa siitä, että mulla on se, että mä altistun trendeille tosi vahvasti. Kun Heroin Chic tuli, mä halusin olla Heroin Chic. Mä tekisin mitä vaan, että mä näyttäisin siltä, mutta mä en vaan näytä.